kutsu, Korppu Joensuu kutsu. Kyllä yhden kerran käytännössä. Joo, ne mennäs tappaa tuon ajan sitten, mutta hyvin tuli takaisin ja netin. Lappeenranta heittelee yleiskutsuja ja kuuntelee. Kuuleeko Lappeenranta Vaasaa, Mr. P ja Mobile? Kuuleeko Lappeenranta Vaasaa, MRP Mobile? Kutsuu ja kuuntelee. No niin, Vaasa. Vaasa kuuluu oikein hyvin, radar 1 kuittaa. Joo, tässä oli MRP Mobilena. Täältä Vaasan rannikolta huutelen. Terve vaan, tulee tosi komeasti tänne. Operaattori oli Petteri täällä. No niin, MRP Mobilena Vaasasta. Lappeenranta kuittaa. Joo, nyt painaa Venäjä päälle niin, että osa meni ainakin hukkaan, mutta tässä oli enemmänkin asemia Vaasasta, niin antaa mikrofonin kiertää vaikka sinne Timpolle. Kokeile, sä kuuleeko se Lappeenranta? Pakko kai se on, just olin käärimässä sätkää. Kuuleeko Lappeenranta KRH 194 Vaasa? 194 Vaasa, Miska Imatra. Joo, Miska Imatra kuitataan, signaali on 9, radio 5. Дима, как понял? Joo, Imatra kuuluu hyvin. Joo, Miska kuitattu tosiaan. Vuodessa tommonen 12 astetta lämpötila ja taivas on pilvessä. Kiva se, kiva se. Breikkiä, kuuliko se Miska tätä asemaa Mr. P, MRP Mobilena kans Vaasasta? Joo, minä kuulin, mutta hyvin helvi. Joo, Miska, MRP ja Mobile tästä Vaasasta, niin tuliko kuittaus tänne päin vai over? Joo, Miska kyllä kuulee. Mr. P:tä sieltä. Hyvin kyllä huojuvasti ja hapuilevasti. Välillä tulee hienosti, mutta tää on tätä. Joo, selvä, kiitoksia, kuitataan sieltäkin. 73 ja kiitos pätkästä. Kutsu Peettiin, kutsu Peettiin. Nyt siellä tulee jo Eettissä. Minä olen Tartus, Evo nimeni on Evo, Tartus. Nimen Kuto, Tartosta tulee, joo, hyvin tulee tänne Vaasaan ainakin. Terve vitsu, minä olen Evo, Parlamentti, minä olen Evo, terve vitsu. Yleis kutsu, radar 1 Lappeenranta. Minkä se meni? En mä ainakaan enää kuuluuko halvemminkin sitä Tartosta. Radar 1 on se siinä, mutta kun nuo venäläiset. Joo, kuunnelkaas sitä tässä mä vähän pyörittelen. Pyörittelen vähän, katsotaan jos muilla kanavilla olisi Seiskalle vois mennä huutelemaan, kun sitä aika monessa paikassa käytetään vissiin kans kutsun.